Heipä hei vaan, rakas katsoja siellä toisessa päässä. Kyllä, juuri siinä, kuulitte oikein. Jumalaton kiitos sulle, että klikkasit just tähän videoon. Ja kiitos teille uusille tilaajille. Ja totta tosiaan eilen tehtiin Hölöpölö osa 1 ja tänään teidän riemuksi tehdään Hölöpölö osa 2. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. HSU Studios kiittää, kumartaa ja palvoo teitä yleisöä, että ilman teitä ei olisi tätä hommaa tosiaan. Ja jumalauta sentää, Hölöpölö osa 1 me saatiin jopa 4 tilaajaa kasaan. Ja kiitos erityismaininta teille 4 tilaajalle. Hieno homma, että painoitte sitä tilausnappulaa. Joo, eiköhän me korkata nyt Hölöpölö osa 2. Klassisella unboxauksella. Katsotaan mitä meillä on tänään vuorossa. Mutta kuten arvata saattaa, posti päätti tehdä unboxauksen tänään meidän puolesta. Ja paketti onkin saapunut juurikin tän näköisenä. Mut hei, mennään kattoo mitä sen sisällä oli. No totta kai siellä oli jalka. Mutta ei edes jalka säily kuule ehjänä, kun Suomen posti kuljettaa. Katso nyt. Siitä on lähtenyt nahat ja kaikki aivan rullalle, jumalauta. Sen piti olla ehjä jalka, mut ei saatana. Ja moni varmaan tohtii kysyä, minkä takia mä olisin jonkun jalan nyt mennyt tilaamaan. No varmaan sen takia, että olisihan mä nyt ollut 3 kertaa nopeampi tekemään näitä videoita teille. Mutta ei mitään hätää. Kiitos just sulle. Mennään näillä eteenpäin. Jopa joo, mitä tähän sanois? Aika kädetöntä hommaa. Tai no, sanotaanko jalatonta. Juu, tossa Hölöpölö osa 1 mä taisin mainita jotain videopelaamisesta. Niin, perkele, lähdetään sitten vähän pelailemaan, eikö? Ja ei otetakaan varaslähtöä ennen kuin mä selitän, mikä on homman nimi tällä kertaa. Koska tää kanava on ehkä hivenen erikoisempi tai erilaisempi kuin moni muu Suomi-tuben kanavista, niin samoin on tää pelivideokin. Esimerkiksi lähdetään sellaisella asialla Wii U, eli todella aliarvostettu Nintendon konsoli. Voiko sillä pelata PS1 pelejä? Voiko? Se nähdään juuri tässä osassa. Taikka sitten Nintendo 3DS XL:llä DOS-pelien pelaaminen. Entä ylipäätänsä pelaaminen televisiolla ilman konsolia, ilman muistikortteja tai mitään siihen kytkettynä? Ja ehkä jos olette oikein kiltisti, voidaan mennä katsomaan sitä kabinettiakin. Ja suunnitellaan tietysti tätä mukaan, mitä tulee käymään sitten Hölöpölö osa 3, mutta ei mennä sinne asti vielä. Nyt jatketaan. No niin, ei nyt lähdetä ihan tutoriaaleja ajamaan, että mitenkä tää kaikki tapahtuu, mutta meillä on tällä kertaa vuorossa mikäs muukaan kuin Dino Crisis 2. Yksi parhaita PS1-pelejä ehdottomasti. Ja jengi aina hoilaa Resident Evilistä, mut mun mielestä on paljon kivempi räiskiä aina dinosauruksia. No kyllä Net Zombikki oli ihan hieno. Varsinkin Black Ops 1 Kinoter-Tottenissa. Sitä on ihan mukava pelata vielä tänäkin päivänä. Mut nykykodit, no, ei mulla on nyt mitään positiivista sanottavaa niistä. Mutta ei me nyt keskitytä siihen hommaan. Nyt katsotaan, mitenkä Wii U:lla pelataan PS1. Ja kerro ihmeessä, onko itselläs tullut pelailtua Dino Crisis-pelejä. Mä oon pelannut itse tän pelin varmaan valehtelematta 300 kertaa läpi elämäni aikana. Mennään kokeilemaan. Nyt seuraavaksi ampuu ensimmäiset Velociraptorit täältä ja ei me nyt mitään gameplay-videoa varsinaisesti tehdä. Katsotaan vaan vähän niinku miten tää rullaa esimerkiksi tässä ja niin poispäin tälle nännikkästi. Se on jännä sana se, eikö? Oi vittu, väärä nappi. Kiipee. Ei taas väärä nappi. Noniin. Kyllä tuli hurja kompo sieltä, ai hemmetti. Tää 2 oli ihan niinku siinä määrin aika hauska, että tää muuttui vähän tämmöiseksi
arcade-painotteisemmaksi. Mutta kyllä tässä oltiin kusisukassa kanssa pienenä, kun näitä raptoreita hyppi ja pomppi sun naama eteen. Siis aivan jatkuvalla syötöllä. Mutta eikö aika hieno homma. Pleikka ykkösen pelaamista Wii U:lla. Kyllä, se on mahdollista. Ja seuraavaksi meillä onkin luvassa 3DS. Ja eikö se on muuten komea tarra? Tää tarra on suoraan tilattu Horror Shopista, suosittelen kaikille raskaamman musiikin ja kauhuelokuvien ystäville tutustumaan kyseiseen kauppaan. Ihan tällainen vahingonpuoleinen pikku mainostus tähän väliin. Ei muuta kuin painetaan poveria. No niin, pienen räpeltämisen jälkeen meillä on jonkinlainen peliasento sillain, että kamera pysyy tässä takana ja 3DS on eessä ja katsotaan mitä tästä tulee. Joo, mun puhelin nojaa tällä hetkellä tähän PS4-ohjaimeen ja joo, näkisittepä saman minkä mä, mutta katsotaan. Aika siistiä. Pelata DOS-peliä tosiaan 3DS:llä. Mitäs onko siellä ruudun toisella puolella kuinka kovan luokan modaajia, sailbreakkaajia? Kiinnostaako tällainen touhu? Pitäisikö joskus tehdä video ihan erikseen sitten vielä tarkemmin näistä kikkailusta, kuinka näitä tehdään ja kuinka pääsee sitten itse pelailemaan. No, katsotaan sitä sitten jossain kohti. Mulla tulee niin lapsuus joka kerta mieleen, kun mä pelaan Raptor Call of the Shadowia. Mä en ois ikäkuuna uskonut, että mä niinku pelaisin tätä peliä niinku jollain käsikonsolilla. Mutta tässä sitä ollaan. Tulevaisuus on jännä paikka. Ja sitten on tämän päivän trivian aika. Tiesittekö, että 93 vuonna ilmestynyt Doom-peli on tänä päivänä pienempi kuin esimerkiksi korkean resoluution JPG-tiedosto? Voi jumalauta, siis valokuva voi olla suurempi kokoinen tiedosto kuin itse Doom-peli vuodelta 93. Mun mielestä se on aika jännä asia se. Mutta, jatketaan video. Ja sitten ollaankin LG OLEDin kimpussa. Ja kuten huomata saattaa, meillä ei ole USB-paikat on tyhjinä. On vain minä, pleikkaohjain ja tietysti itse LG. Ja sieltä meillä pyörähtääkin RetroArch auki. Ja joo, RetroArchin saa lisättyä tosiaan telkkariinkin parillakin eri konstilla, ainakin tähän LGC, mikä meillä on. Ja sitten laitetaan RetroArchiin näitä emulaattoreita ja sitten päästäänkin pelailemaan. Ja kyllä täällä on HSU Station, I have such a games to show you. Hieno rallienglantia, tiedän senkin. Ja uskaltaisin kyllä väittää, että tällä pyörii niin kuin ihan Pleikka 1-tasolle asti, PS1 pelit ja niin poispäin. Ja Pleikkaa mulla tällä hetkellä tässä ei oo ja DOS-pelit toimii kanssa, mutta jos nyt pitää jollakin mennä, niin avataan nyt vaikka Donkey Kong Country. Se oli ainakin SNESin paras peli. Mitä mieltä sä oot? Joo, onkohan meillä niinku televisiosta äänet pois päältä? No kyllä. Nyt lähti soundbari laulamaan. Pitäisikö mun pelata tätä hetki? Katsotaan saanko mä tuon ohjaimen jollain lailla tohon televisio eteen.
Noniin, toivottavasti tää ei ole ihan perseelleen kohdistettu, mutta let's fucking go! No joo, ei me nyt tähän mitään gameplaytä vieläkään, mutta kyllä tämäkin on siis todettu mahdolliseksi. Tattis ja cheers. Ja koska tää on 4 tilaajan spesiaali, mä päätin näyttää tässä jaksossa naamani. 3, 2, 1. Moikka. Tässä mä nyt oon. No ei vaiskaan, se on meikän Vendigo Samaani. Mun toivon mukaan tulevasta kirjasta Tianola, mutta voidaan katsoa sitäkin jossain kohti sit myöhemmin. Jos sulla sattuu olemaan kiinnostusta tällaitteisiin niin sanottuihin hirveyksiin ja tämäkin päähine tässä on HSU Studiosin käsialaa täysin. Ja kyllä te nyt mun naaman oikeesti tiedätte. Ei mun tarvii tehdä mitään. Tässä mä nyt oon videota siitä erikseen. Mutta totta tosiaan, päivän Trivia 2. Päivän Trivia 2 on aika paha. Meikällä on helvetin paha lateksiallergia. Ja arvakkaa kuinka helvetin mukava se on oikeesti. Kun tehdä työksessä ja muutenkin harrastuksessa kaikkea niin kuin lateksiin liittyvää. No ei nyt puhuta niistä illan kumiasuista sentäs, mutta totta tosiaan. Justiinsa näitten helvetin maskien kanssa toilailu ja niitten päälle pukeminen ja niitten tekeminen, keräily ja kaikki. Ja sitten saa niinku vetää allergialääkettä kuulee joka päivä melkein naamaa. Nytkin on niinku posket tälleen punaiset, kun mä pidin taas letterifacea naamallani, mutta kyllä tää on varmaan sen arvosta. Ainakin niin mä toivon tosi kovasti. Ei vaan, ei mun tarvitse toivoa, mä tiedän, en mä tätä muuten tässä tekisi. Ja kello on sen verran, että mun pitää lähteä viemään Jukia, mun Amerikan Akita-tyttöä ulkoilemaan. Ja sit me varmaan katsellaan vähän päästä sitä kabinettia. Pysytään linjoilla. Ja mitäs olis pieni bonus? Sega Dreamcastilla Game Boy-pelejä. Ja kyllä, tällainenkin on tosiaan mahdollista. Ja sori tästä pienestä flickeröinnistä. Silläpä sillä. Tää kamera ottaa paljon helpommin häiriöä tällaisesta kuvaputkitelkkarista. Tai tää näyttää tällaisia hauskoja viiroja, mitä me ei ihmissilmällä nähdäkään. Ja kyllä, sekin on mahdollista. Pokemonin pelaaminen Sega Dreamcastilla. Joo, eiköhän tässä sitten siinä ollut jo nää päivän erikoisuudet. No ei varmasti ollutkaan, sillä mä unohdin tämän härpäkkeen aivan täysin tässä nyt tällä hetkellä. No, koitetaan tähän tutustua vielä sen verran, että ei muuta kuin laitetaan poweria vaan päälle sitten nää. Eli tää on tällainen AT Gamesin valmistama Legends Ultimate. Ja ihan pitäisi aidon kokoinen tällainen pelikabinetti olla. Ja mä en muista kuinka paljon tässä oli niinku pelejä alun perin mukana. Mut mä en niistä oikein niin hirveästi välittänyt. Niin tosiaan me laitettiin tällainen ulkoinen kovalevy. Tietokoneella tehtiin viikon 2 hommia. Saatiin sitten tää Retrofe Vansaus to Rule Them All toimimaan tässä. Ja kyllä, tää on 10 kertaa parempi kuin toi AT Gamesin normaalisti tarjoama pelivalikoima. Tässä meillä on niinku erikseen. Ottakaa se hetki, mä laitan vähän ääntä pienemmälle. Noniin, me voidaan täältä mennä vaikka niinku tähän arcade-osioon. Ja sit meillä on täällä valittavissa All Games. Yllätys, yllätys, se näyttää sitten kaikki nämä arcade-pelit. Ja yllätys, yllätys, Part 2, 1978 arcade-peliä, joka on myös sama vuosiluku, milloinka Halloween naamioiden yö tuli. Joo,
toi 78 vuosi näköjään seuraa mua sitten kaikkialle. Sitten täällä on myös erikseen tää Systemsi, missä on sitten nää Keivistä Tapne Laserdiskiin ja Kaelkoo ja Kanekoo ja mitä näitä on. Mitä näitä nyt onkin. Mä oon sitten näissä vähän huonompi. Mut joo, ne oli niitä varmaan arcade-systeemejä kanssa ja sitten on genret erikseen, mistä me voidaan valita joko taistelua, sporttia, suuttenappia, run and gunnia, racingia, puzzlea, platformia ja kaikkea maan ja taivaan väliltä. Ja niitä on kaikkia sitten todellakin hyvä valikoima. Kollektionissa meillä on, no täällä on sitten nää Atarista Capcomia ja Sega Classics ja niin poispäin. Mitähän sitten? Mennään tästä vielä tänne taaksepäin. Ohan meillä totta kai täällä on tietokoneitakin kuule, vaikka muille jakaa. Ja jos näet jonkun lapsuuden PC, mikä vaikka teillä oli, tai ylipäätään PC, joka sulla tällä hetkellä on, niin hihkaset tosiaan tuolla kommenteissa. On kuule varamista valita sitten täältäkin. Katsotaan, mennään vaikka tänne DOS-puolelle. Mitä täällä on? Täällä on kanssa kaikkea melkein sitten 100 asti jopa. Oishan se aika jännä pelata arcade-kabinetilla vaikka Doomia. Sitten konsoleitakin on laidasta laitaan. Ja täällä me voidaan kanssa ottaa niitä pleikkapelejäkin. Niitäkin meillä on täällä vaivaset 732. Kaipa niillä alkuun pääsee kanssa, jos haluaa peli-iltaa pitää. Käsikonsolit on sitten kanssa täällä. En osaa sanoa, jaksaako ihan PSPtä pyörittää, tohdin epäillä, mutta kaikki nämä muut löytyy kyllä kuule. Pokemon Ministä Game Boy Coloria. Ai hitto, tais kyllä hieno laite niinku omistaa fyysisenä. Ai. Ja. Täällä voi myös vaihtaa teemaa ja. Mitäs meillä oli? Käytiinkö me täällä kokoelmassa? Ei, meillä on täällä jukeboksi vielä. Ja täällä on sitten niinku ihan hirveä määrä niinku kaikkea kasarimusavideoita ollaan sinne tungettu. Ja se on hieno joskus, kun et vaikka pelaile ollenkaan, niin voit pistää täältä vaan musavideo kuule soimaan ja alkaa jammailemaan. Tai vaikka ruveta saatana reenaamaan ja hankkiin tollasen lihaksikkaan kropan, jumalauta, mitä mulla ei vielä oo. Mut en mä tiedä, jos seuraava hölöpölöjaksoissa jotain tällaista pientä tanssia, niin ehkä mekin voitais perustaa jopa tämmönen HSU Studiosin kuntopiiri. Tiedä sitä sitten. Mut sen semmoista. Sitten täällä on tää Light Gun Games-osio, niin sekin olisi aika hieno kokea joskus, että saisinko mä tähän jollakin ihmeellä sitten valopyssyt toimii. Se onkin sitten asia erikseen myöskin. Mut joo, on mulla joskus Wii U ollut tässä kiinni. Tässä tosiaan on HDMI-spotti tuolla ja sen kautta sitten ollaan räiskitty ruutuun kyllä sitten House of Deadia pelaillessa muun muassa. No niin, nyt on sitten pelijutut käyty läpi tässä ja kerro kommenteissa, mikä laite susta oli mielenkiintosi. Katsotaan, tehdäänkö tulevaisuudessa sitten vaikka video just siitä laitteesta, mitä sä nyt tuutkin kommentoimaan vaikka tuohon kommenttiosiomme. Kuuntelen todellakin kaikkia toiveita ja toivottavasti tää Pölöpölö osa 2 nytten poikii taas jonkun vaikka 4 tilaajaa, niin saadaan sitten kanavaa kasvamaan. Ja joo, tää on aika uutta mulle kuvata ja puhua kameralle, mutta eiköhän me tässä yhdessä sitten tulla rohkeammaksi ja aloiteta todella eeppinen seikkailu sitten ja katsotaan, mikä meidän matka vie taas seuraavaksi. Ja
kiitos tosiaan sulle, kun oot siinä ja oot jaksellut taas katsella turhan päivästä hölöpölyä. Vai onko tää sitten turhan päivästä, minä ja tiedä. Ei kai se oo, jos tätä joku tykkää kahtella sitten. HSU Studios tunnetaan sitten tosiaan kuivasta huumoristaan ja märistä pensseleistään sekä kumisista jaloista suihkun lattialla. Kyllä varmasti on taas parempi puolisko ylpeä, kun mä oon taas sotkenut täällä paikat. Ihan vaan teidän iloksi. Ja tähän loppuun mulla olisikin sellainen idea. Sit kun mulla on 100 tilaajaa kasassa, me lähdetään sitten tekemään sellainen hassu pieni arvonta, missä yksi tilaajista sitten saattaa voittaa itsellensä jonkun vähän harvinaisemman ja kivemman kauhuelokuvan sit sinne omaan kokoelmaansa. Että ei mitään, paina peukkua, paina tilausta ja katsotaan suosiiko onni sitten justiinsa sua. Että kanavaviihteen lisäksi saatat myös olla yhden elokuvan rikkaampi. Ja josko sitten 200 tilaajan kohdalla katsotaan lähtisikö jotakin horrori-itemiä sitten täältä meidän päämajasta sitten seuraavalle. Ei muuta kuin kuulemiin ja nähdään taas seuraavassa osassa. Se on moro näin mun osalta.